Eteen taivutus, Janu Sirsasana. Eteen taivutukset ovat rauhoittavia asentoja. Janu Sirsasana venyttää koko kehon selkäpuolta ja virkistää sisäelimiä. Se voi olla myös avuksi unettomuuteen tai masentuneisuuteen. Aloita istualtaan, jalat suorina eteenpäin. Ota käsillä reisien ulkosyrjästä kiinni ja siirrä isompia lihaksia sivuun niin, että istuilu tuntuu paremmin lattiaa vasten. Koukista vasen polvi koukkuun ja rentouta polvi sivuun lattiaa kohden. Jalkaterä voi olla lähempänä pohjetta tai lähempänä sisäreittä. Tuo kädet sivulle. Sisähengityksellä nosta käsivarret ylöspäin. Uloshengityksellä eteen taivutus lantiosta selkä pitkänä. Puolessa välissä matkaa ota käsillä jalasta kiinni. Säären, nilkan tai jalkaterän ympäriltä, mihin kohtaan sopivasti yllät. Rentouta niska rennoksi, hartiat rennommaksi. Sitä mukaan kun keho antaa myöten, voit kallistua enemmän polven yllä. Huomaa, että et suotta vedä käsillä asentoa alaspäin. Riittää, että tunnet venytyksen jalan takaosan lihaksissa. Kädet voi olla myös rennosti sivulla. Tullaksesi pois, lukitaan peukalot ristiin, nouse sisähengityksellä ylös selkä pitkäksi. Uloshengityksellä laske kädet alas. Oikaistaan molemmat jalat. Ja valmistaudutaan tehdä tasapainon vuoksi toinen puoli. Tuo oikea polvi koukkuun ja laske polvi rennosti sivuun. Tuo kädet vartalon viereen ja sisähengityksellä pitkä selkä nikamille tilaa. Uloshengityksellä eteen taivutus puoleen väliin. Voit ottaa käsillä taas jalasta sopivasta kohtaa kiinni. Koita rentouttaa niskaa ja hartioita. Keskity rentouttamaan lihaksia jalan takaosissa. Missä kohtaa venytys tuntuu? Lukitaan peukalot ristiojana, kädet eteenpäin. Nouse sisähengityksellä ylös, pitkä selkä. Uloshengityksellä rentouta kädet alas. Oikaise molemmat jalat. Keinauta jalat rennosti.